Kiertotalouden liiketoimintamallien kehittäminen yrityksessä on olennainen askel kohti kestävämpää tulevaisuutta. Tämä prosessi keskittyy uudelleen ajatteluun perinteisistä liiketoimintamalleista ja pyrkii integroimaan kiertotalouden periaatteet yrityksen strategiaan ja toimintatapoihin. Kehittämällä kiertotalouden mukaisia liiketoimintamalleja yritykset voivat saavuttaa sekä taloudellisia että ympäristöllisiä hyötyjä samalla kuin edistävät kestävää kehitystä ja innovaatioita omilla toimialoillaan. Aiheesta meille tulee tänään kertomaan liiketoiminnan lehtori Vesa Alatalo ja vastuullisen liiketoiminnan lehtori Anna Pajari. Tervetuloa. Kiitos. Voisitko kertoa meille, että mitä kiertotalouden liiketoimintamallien kehittäminen oikein tarkoittaa ja miksi se on niin tärkeää sitten nykypäivän yrityksille? No, sehän on yrityksille strateginen valinta, jossa pyritään pidentämään tuotteiden elinkaarta, vähentämään jätteitä ja myös minimoimaan resurssien käyttöä, esimerkiksi energiaa tai raaka-ainetta. No miten se oikein sitten saavutetaan? Tuotteen suunnittelulla pystytään vaikuttamaan aika paljon siihen, että miten tuotetta pystytään sitten huoltamaan ja korjaamaan tai päivittämään tulevaisuudessa. Eli se lähtee ihan siitä tuotteen suunnittelusta liikkeelle ja myös uusien liiketoimintamallien, esimerkiksi palveluiden kehittämisestä. Ja varmaan sitten just että kun lähdetään sieltä ihan valmistusperusteista, niin sitä pystytään optimoimaan jo siellä suunnitteluvaiheessa. Kyllä, nimenomaan. Ja siinä myös sitten tuotannossa voidaan ottaa myös käyttöön erilaisia kierrätysmateriaaleja ja myös sitten oman tuotteessa myös käyttää sitä hyväksi. No miksi se on sitten niin tärkeää yrityksille sitten näiden uusien liiketoimintamallien ottaminen käyttöön, että minkä takia se on niin tärkeää? No tuossa kun mainitsin nuo materiaalit, niin tulee mieleen esimerkiksi vaikkapa se, että jos pystyy käyttämään itse hyödyntämään näitä kierrätettäviä tai kierrätettyjä materiaaleja, niin se vähentää sitten sitä niin kuin riippuvuutta niiden uusien materiaalien niin kuin saannista. Ja myöskin sitten niin kuin, nämä hintavaihtelut ja tällaiset asiat niin kuin vähenee. Ja sitten kun mainitsit nuo palvelut, niin niiden suunnitteleminenhan on myöskin niin kuin hyvin olennaista. Eli miten voidaan sitouttaa asiakasta tai pidentää sitä tuotteen elinkaarta tarjoamalla erilaisia palveluita. Ja sitten se, että onko se sitten, tehdäänkö sitä itse vai onko se joku kumppani, joka sen tekee vai miten se sitten niin kuin siellä arvoketjussa sitten muotoillaan. Ja totta kai kaikki tämmöinen materiaalien ja energian säästäminen ja jätteen vähentäminen, niin sehän on suoraan sitten myöskin ympäristön hyödyksi. Kyllä, koska erilaiset tämmöiset niin kuin materiaali- ja resurssien niin kuin hinnathan koko ajan niin kuin nousee, niin kuin ollaan nyt huomattu viime aikoina, niin toi on tosiaan tärkeä pointti. Ja toisaalta taas sitten tämmöiset niin kuin jätemaksut, että sillähän pyritään tietysti ohjaamaan sitä yrityksen toimintaa niin, että se tulisi mahdollisimman vähän. No onko jotain muita sitten, minkä takia se on niin tärkeää? No tietysti, jos ajatellaan ihan brändiarvoa, niin sitä kauttahan se tuo niin kuin kyllä tosi paljon. Tämä on niin kuin tärkeä elementti yrityksille, koska kyllä niin kuin, nykyinen kuluttaja niin ottaa sitä yhä enemmän huomioon, että kuinka vastuullisesti yritys toimii tai ympäristöystävällisesti. Ja myöskin niin kuin tuossa B2B-markkinoilla myöskin, niin kuin yrityksillä on huoli siitä omasta brändiarvostaan, niin heidän täytyy ottaa huomioon sitten myöskin sitten se arvoketjun muut toimijat, että se tavallaan se vastuullisuus niin kuin toteutuu koko siinä verkostossa. Se regulaation lisääntyminen, että sehän on, että se myös pakottaa yrityksiä tekemään niin kuin tämmöisiä valintoja. Eli asiakkaat rupeaa vaatimaan ja myös ilmeisesti sijoittajatkin arvostaa näitä. Hyvä pointti joo, että kyllähän se niin kuin rahan hintahan esimerkiksi tai saatavuus, niin se saattaa nimenomaan liittyä siihen, että miten yrityksessä on vastuullisuus ja ympäristöasiat otettu huomioon. No minkälaisia on sitten kiertotalouden liiketoimintamallien yleisimmät muodot ja miten ne voi sitten tukea yrityksen taloudellista kestävyyttä? No jos otetaan sen tuotteen näkövinkkelistä ensin, että pyritään pidentämään sen tuotteen elinkaarta, niin sehän tietysti luo mahdollisuuksia päivityksien kautta tai korjauspalveluiden kautta. Ja se on niin kuin tänä päivänä valitettavasti nähdään usein, että yritykset ei siihen
liiketoimintaan, että kun valmistetaan tuote, niin se tavallaan käytetään ja heitetään pois, mutta tätä kauttahan se voi tuoda ihan uutta liiketoimintaa ja kasvattaa sitä liikevaihtoa ja yrityksen arvoa kokonaisuudessaan. Ja toinen on tietysti nämä uudet palvelut. Että ei tarvitse enää niin kuin myydä jotain tuotetta, vaan sä voit myös tuottaa sen niin kuin palveluna. On se sitten yrityksille tai sitten kuluttajille suoraan. Mitä muita? No sitten esimerkiksi meillähän on paljon yrityksiä, jotka niin kuin huolehtii sitten taas niin kuin sen materiaalin talteenotosta. Että vaikka sitä ei sitten siellä yrityksessä enää voida käyttää, niin joku voi. Eli siihen syntyy uutta liiketoimintaa ihan siihen, että niin näitä sivuvirtoja tai hukkaa käyttämätöntä tai käytettyä, niin saadaan niin kuin jonkun toisen käyttöön sitten niin kuin järkevästi, että sekään ei mene hukkaan. Mitäs sitten alustapohjaiset liiketoimintamallit, niin onko nekin myös kiertotalousliiketoimintaa? Ne nimenomaan on kiertotaloutta, eli sunhan ei tarvitse välttämättä aina edes omistaa sitä tuotetta, mitä sä voit niin kuin vuokrata ja tarjota vaan sen, niin kuin sen alustan, jossa sitten kysyntä ja tarjonta kohtaa. Ja esimerkiksi kaikki yhteiskäyttö, vuokraukset, liisaukset, näitä tämmöisiä sovelluksiahan on jo vaikka kuinka paljon. Kyllä. Ja luulen, että niiden määrä vaan kasvaa. Kyllä. Hyvänä esimerkkinä on vaikka niin veneet. Jos ajatellaan Suomessakin, niin veneiden käyttöaste on hyvin pieni. Niin minkä takia jokaisella pitäisi olla oma vene, joka sitten kuitenkin pääsääntöisesti on siellä rannalla vaan. Että voi laittaa oman veneen sinne, joka tietysti tuo niin kuin rahaa sitten sen oman veneen niin kuin, tai oman käytön pyörittämiseen ja sitä kautta hyötyy sitten itse ja muut ja ympäristö. Tai vastaavasti auto, auton vuokrausta nyt on ollut ennenkin, mutta että esimerkiksi se, että sä voit antaa oman auton niin kuin, toisten käyttöön sillä aikaa, kun se seisoo sen 8 tuntia tuolla työpaikan pihalla esimerkiksi. Plus ansaita siitä rahaa. Kyllä. No miten sitten nämä niin kuin käytännössä niin tukee yrityksen taloudellista kestävyyttä? No se uusi liiketoimintahan tietysti niin kuin ihan kuin nimikin kertoo, niin tuo uusia niin kuin rahavirtoja yrityksille. Et siinä oikeastaan niin kuin on mielikuvitus rajana, että mistä kaikesta voidaan niin kuin, mistä pienistä puroista ruveta keräämään sitten uutta tulovirtaa yritykselle. Että se myös ehkä muuttaa sitä ansaintalogiikkaa niin, että jos perinteisesti on myyty joku, niin tietysti se ehkä tuo suuremman tulovirran heti siinä alussa, mutta tässä ehkä semmoinen se tulee niin kuin pienimmistä puroista ja pidemmältä aikaväliltä. Mutta se voi myös olla niin kuin kannattavuuden näkövinkkelistä niin huomattavasti kannattavampaa kuin se, että sä myyt sit sen tuotteen, jossa kilpailu on kuitenkin niin kuin kovaa. Että tavallaan tämmöisen palveluiden kautta sä voit myös erottautua ja luoda uutta kilpailuetua. Ja palveluiden kautta tuoda myöskin niitä uudenlaisia tulovirtoja sinne yritykseen. Nythän on paljon semmoisia valmistajia, joilla itse asiassa niin kuin suurempi osa tuottoa tulee jo sieltä palveluiden kautta, eli huollosta, korjauksesta, kuin itse siitä tuotteen myynnistä. Miten se sitten vaikuttaa siihen sun asiakkaisiin tai loppukäyttäjiin? Onko näillä niin kuin vaikutusta siihen? No kyllä, eli sehän on loistava keino myöskin niin kuin sitouttaa asiakkaat. Kun tarjoat näitä palveluita, sä kohtaat sen asiakkaan useamman kerran ja pidät sen siinä. Niin kuin, ja silloin on niin kuin helpompi myöskin, eikö vaan myöskin sitä asiakkaan tyytyväisyyttä tutkia ja pysyä kärryillä siitäkin, että miten asiakkaat sen kokevat ja mitä muutoksia ehkä täytyy tehdä tai näin. Kyllä, juuri näin. Että sehän on, niin kuin sanoit, niin se on pitkäaikainen suhde. Ei se vaan, että kerran myydään joku ja sitten jätetään asiakas siihen ja joskus sitten vuosien päästä mennään kysymään, että no tarvitsee uutta tuotetta, vaan että sä oot koko ajan siinä dialogissa. Plus, että asiakashan on se, joka osaa parhaiten kertoa, mitä hän tarvitsee. Joo. Ja tietysti asiakkaan näkövinkkelistähän se myös tuo sitä etua, että jos sä teet vaikka investointi johonkin laitteeseen, niin se voi olla kertainvestointina aika iso rahallinen määrä, mikä siihen, tai investointi, mikä joudutaan tekemään, ja pienille yrityksille se voi olla niin kuin ihan tekemätön paikka. Mutta jos sä tavallaan pystyt sen saman koneen tai laitteen saamaan sitten tämmöisellä niin kuin kuukausimaksulla tai leasingmaksulla, mikä sitten... Tai yhteiskäyttö. Niin sitä kautta niin se on hyvin paljon pienempi se kynnys tavallaan lähteä siihen investointiin.
No mites maine tai brändi sitten vielä? Onko sitä kautta niin kuin taloudellista kestävyyttä? Ilman muuta. Kyllähän niin kuin brändiarvon merkitys niin kuin kasvaa ja varsinkin se, että tämmöiset vastuullisuusasiat on otettu yrityksessä huomioon. Ja ympäristön merkitys, kaikki varmasti niin kuin omassakin toiminnassaan ja omassa arkisessa elämässään, niin uskon, että jokainen meistä tekee valintoja tietämättään tai tietoisesti niin ympäristön edun mukaisesti. Voiko sillä sitten olla taas, että jos et ota sitten vaikka kiertotalouden liiketoimintamallia tai vastuullista liiketoimintaa osaksi, niin voiko sillä olla sitten jotain käänteistä vaikutusta maineeseen tai brändiin, että ei vaikka pääsekään johonkin isompiin asiakkuuksiin? Kyllä, koska nythän nämä niin kuin arvoketjut ja arvoverkostot menee aika lailla uusiksi tietysti, kun syntyy näitä uusia tarpeita ja sinne voidaan ottaa sitten myöskin uusia jäseniä ja välttämättä sitten, jos et ole luotettava kumppani tai et ole tämän niin kuin brändin mukainen tavallaan, et hoida sitä omaa tonttiasi siitä vastuullisuudesta, niin ei silloin voi olla näissä verkostoissa myöskään mukana. Niin ja monissa kilpailutuksissa esimerkiksi se on ihan niin kuin että pääset edes mukaan niin sanotusti siihen projektiin, niin sulla pitää olla nämä asiat kunnossa. Tai sitten isojen osalta pörssiyritysten toimitusketjut, niin kyllähän sielläkin tulee niin kuin vaatimuksia, että jos sä haluat olla meidän toimittaja, niin nämä asiat pitää olla kunnossa. No mitä sitten, jos sellaiset ensimmäiset askeleet sitten, kun sä oot, että no tämä kiertotalous on ihan ok, että kyllä tästä niin kuin enemmän hyötyä kuin haittaa, niin minkälaisia sitten niin kuin olisi ensimmäiset askeleet kiertotalouden liiketoimintamallien kehittämisessä siellä yrityksessä, että mitä sun pitäisi tietää ja osata ja tehdä? Kyllä mä ensin kehottaisin, että perehtyy aiheeseen. Tästä asiastahan on kyllä todella paljon niin kuin tietoa saatavilla ja eri tahoilta myös tukea ja tavallaan semmoista niin kuin koulutusta siihen, että mitkä tämä kiertotalous oikein on ja mitä asioita siinä niin kuin voidaan ottaa huomioon. Että vähän semmoista niin kuin aivoille vähän niin kuin semmoista ruokaa, että mistä tässä on niin kuin kysymys. Sen jälkeen ehkä niin kun lähdetään ja päätetään, että nyt lähdetään tätä asiaa viemään eteenpäin, niin kyllä se niin kuin johdon sitoutuminen, sen yrityksen koko sitoutuminen siihen asiaan, niin kuin sanoin alussa, niin tämä on strateginen valinta. Ja strategioita ei tehdä niin kuin päivittäin, vaan että siihen niin kuin sitoudutaan pitkäaikaisesti ja sen johdon tuki pitää olla siinä ja selkeä päätös, että nyt me lähdetään tähän asiaan. Ja koko henkilöstön sen niin kuin ymmärrys ja kyllä, sitouttaminen. Ja, kyllä. Joo. Koska sieltähän myöskin voi tulla niitä hyviä ja uusia innovatiivisia ajatuksia myöskin, miten asioita voidaan tehdä eri tavalla kuin ennen. Kyllä. Nyt se on niin kuin prosessi eikä projekti. Juuri näin, ja se prosessi on oikeastaan käytännössä niin pyörii koko ajan, koska sitten tulee tietysti se jatkuva kehittyminen ja kehittäminen siellä sitten myöhäisemmässä vaiheessa, mutta että sitten oikeastaan kun lähdetään sitten niitä liiketoimintamalleja niin kuin miettimään, sit on hyvä ja tärkeää tietysti kuunnella sitä asiakasta, mikä on se arvo, mitä asiakkaat hakee ja miten me voidaan sitä niin kuin tuottaa tässä omassa toiminnassa ja miten se tietysti istuu jo nykyiseen liiketoimintaan. Että tavallaan että se on semmoinen luontainen jatkumo siihen, että mitä me nyt tällä hetkellä tehdään, niin miten voidaan kehittää asiaa eteenpäin. Nimenomaan tämmöisen kestävän liiketalouden ja kiertotalouden näkövinkkelistä ja sitä kautta lähteä miettimään niitä uusia liiketoimintamalleja, niin kuin puhuttiin tuossa, niin on sitten palvelu tai sitten oman tuotteen kehittäminen siihen suuntaan, että se sitten mahdollistaa tämmöiset uudenlaiset liiketoiminnat. Mulla itsellä toimii ainakin hyvin, että mä asetan jonkun tavoitteen, niin onko sulla tähän jotain? Se on niin kuin aina liiketoiminnan kehittämisessä, niin on tosi tärkeää, että sä pystyt myös mittaamaan sitä niin kuin edistymistä. Eli kun se tavoitetila asetetaan, että missä mä haluan olla ja milloin, niin tavallaan sitten pyrkiä se tavoite sitten pilkkomaan tämmöisen osatavoitteeksi ja myös mittaamaan, että onko mä nyt oikealla tiellä ja tuoko tämä sitä lisäarvoa. Että totta kai se pitää olla myös yrityksen liiketoimintaa. Tietysti mittaroinnissa, niin siinä on ihan omia tavallaan mittareita, mitä voidaan käyttää niin kuin ihan sen puhtaasti niin kuin kiertotalouden liiketoiminnan mittaamiseen, mutta että
loppujen lopuksihan ne pitää myös näkyä siellä ihan normaaleissa yrityksen niin kuin taloudellisissa mittareissa, että kyllähän se niin kuin, tämä pitää niin kuin laskeutua sitten joko parempana kannattavuutena tai volyymin kasvuna jollain muuna tämmöisenä niin kuin perinteisen mittariin loppukädessä, mutta on tärkeää myös asettaa ihan tälle niin kuin kiertotaloudelle spesifisiä omia mittareita, että tiedetään, että ollaan oikealla tiellä. Ja palanen kerrallaan. Palanen kerrallaan. Ei yritä syödä kakkua kerrallaan. Juuri näin, juuri näin. Monesti suuryrityksillä on tällaisia sisäisiä startuppeja vaikka jonkun asian kokeiluun, mutta miten sitten niin kuin PK-yritys pystyy vaikka jotain uutta kiertotalousprojektia kokeilemaan, ettei se häiritse niin kuin sitä jo olemassa olevaa liikettä? Joo, tämä on hyvä kysymys, koska tämähän on tietysti iso haaste yrityksille. Ja niin kuin sanoit, isossa yrityksessä on resursseja kokeilla jotain ja tavallaan erottaa se siitä tai sanotaan nykyisestä liiketoiminnasta, ettei sitä sitten häiritse. Pienemmissä yrityksissä, tietysti pienemmillä resursseilla, niin se on, niin kuin, on niin kuin haastavampi asia. Mutta siinä ehkä semmoisena neuvona, että ensinnäkään ei kannata niin kuin miettiä tai kehittää asioita turhaan pitkälle ennen kuin lähtee viemään niitä sinne asiakkaille. Eli ottaa tämmöisiä pieniä pilotteja hyvin alkuvaiheessa ja sitä kautta tavallaan niin yhteiskehittämällä asiakkaiden kanssa tai valitun asiakkaan tai valittujen asiakkaiden kanssa. Ja sitä kautta tavallaan niin hyvin nopealla aikataululla ja syklillä pystyisi niin kehittämään sitten semmoista uutta ja sitä kautta sitten skaalata sitä isompaan käyttäjäkuntaan, kun ollaan niin kuin valmiimpia. Se on ilman muuta niin semmoinen asia, mikä pitää niin kuin yrityksissä ottaa kyllä huomioon. Niin, että ei kaiken tarvitse olla niin loppuasti hiottua. Että... Juuri näin. Tämähän on semmoinen helmasynti, että pyritään kehittämään ja maailma kuitenkin menee aika nopeasti eteenpäin. Että se voi olla jopa sitten, kun sä tuot sen markkinoille, niin sä oot jo tavallaan niin kuin myöhässä tai muut ovat jo kerenneet. Ja sitten se positiivinen kassavirta on kuitenkin se avain sinne kehitykseen. Kyllä, just näin. Mitäs sitten sidosryhmäyhteistyötä? Tämähän on, kiertotaloushan on luonteeltaan semmoinen, että aika harvat yritykset niin kuin, pystyy niin kuin ulosmitata täyttä hyötyä kiertotaloudesta yksin. Et tietysti kun puhutaan oman prosessin kehittämisestä tai oman toiminnan niin kuin kehittämisestä, niin sehän on semmoinen, mikä niin kuin tapahtuu yrityksen oman toiminnan sisällä. Mutta kiertotalouden varsinkin uusien liiketoimintamahdollisuuksien tai liiketoimintamallien kehittäminen, niin siihen tarvitaan koko arvoketjua. Ja siihen myös on hyvä ottaa mukaan myös muita tämmöisiä niin kuin sidosryhmiä, jotka voi sua niin kuin auttaa siinä matkalla. Esimerkiksi koulutusyhteistyö jonkun yliopiston korkeakoulun kanssa tai jotkut niin kuin kaupunkien tai kuntien tämmöiset erinäköiset yrityspalvelut ja niin edespäin. Minkälainen rooli on yhteistyöllä ja kumppanuuksilla kiertotalouden liiketoimintamallien kehittämisessä? No ehkä se yhteiskehittäminen on yksi hyvä avainsana tässä. Eli yhdessä miettimällä ja yhdessä kehittämällä voidaan paremmin löytää ehkä niitä uusia kehittämisen kohteita, ehkä uusia toimintatapoja ja uusia, miksei myös liiketoimintamalleiksi asti kehittyviä ajatuksia. Ja myöskin ehkä tämmöinen niin kuin riskien hahmottaminen ja riskeihin varautuminen, kun sitä tehdään niin kuin yhteissuunnittelun keinoin, niin voi olla tehokkaampaa kuin että jokainen tekisi sitä yksin. Ja sitten tietysti vielä tämmöinen niin kuin tänä päivänä yhä tärkeämmäksi käyvä standardien ja sertifikaattien niin kuin sertifioinnin kehittäminen niin kuin myöskin tänne kiertotalouden alalle on tulossa nyt kova vauhti. Miten sitten tämmöinen yhteiskehittäminen sopii perinteisille PK-yrityksille siinä haasteessa? Niin, sehän vaatii sitä semmoista niin kuin vähän ajattelutavan muutosta. Eli se, että jaetaan, silloin täytyy myöskin jakaa tietoa, täytyy jakaa kokemuksia, täytyy jakaa kaikkia niin kuin niiden kumppaneiden kanssa. Ja sehän ei ole ollut meille suomalaisille varsinkaan niin kuin kovin perinteinen tapa lähteä sitä bisnestä tekemään ja kehittämään. Että niin varjellaan sitä omaa osaamista, omaa tietoa ja omia niin kuin toimintatapoja ja kaikkea omaa. Kyllä. Hyvinkin voimakkaasti, mutta että nyt se vaatisi sen, niin kuin sen ajatuksen muutosta, tehdäänkin yhdessä ja ollaan avoimempia. Ja kun pidemmälle mennään, niin se voi myös tuoda mukanaan myös tarpeen
erilaisille järjestelmille, jolla tavallaan se tieto virtaa myös sitten pystytään niin kuin tehokkaammin hyödyntämään ja jakamaan. Ja digitalisaatiohan mahdollistaa monia tapoja niin kuin tavallaan jakaa sitä informaatiota. Joo. No miten sitten kiertotalouden liiketoimintamallien kehittäminen voisi tukea uusia innovaatioiden syntyä ja sitä kautta kilpailukykyä markkinoilla? No, innovaatiohan tarkoittaa sitä, että tuodaan jotain uutta asiakkaalle, joka luo niin kuin lisäarvoa. Ja jos ajatellaan jotain kiertotaloutta, niin sehän jo niin kuin lähtökohtaisesti nimenomaan tarkoittaa uuden luomista. Kehitetään uusia liiketoimintamalleja tai palveluita tai tuotteita. Niin siihen sisältyy tämä innovaatio niin kuin hyvin olennaisena osana. Ja sillähän nimenomaan pyritään myös tekemään kehittämään semmoisia liiketoimintamalleja tai tuotteita, palveluita, joilla pyritään erottautumaan kilpailijoista. Parhaimmillaan se kehittää ja tavallaan niin kuin optimoi sun omia prosesseja ja parantaa sun niin kuin sisäistä siis johtaa kustannusten säästöön. Nimenomaan, eli sisäistä tehokkuutta ja sitä kautta niin kuin kustannusten säästöä ja toisaalta taas sitten luo semmoisia liiketoimintamalleja, mihin niin kuin kilpailijat ei pysty niin kuin vastaamaan. Erottautuminen. No miten sitten asiakastarpeiden näkövinkkelistä? Niin? No asiakashan se pitäisi olla se keskiö siellä ja se asiakkaalle tehtävä arvolupaus, eikä vaan. Eli siitähän se kaikki lähtee, eli kenelle me tehdään ja miksi me tehdään asioita. Ja niin asiakashan voi olla tietysti loppukäyttäjä tai sitten toinen yritys, mutta että sillähän ei ole niin suurta merkitystä siinä, että kun se kuitenkin on se syy, minkä takia ollaan olemassa ja syy, minkä takia asioita tehdään. Kyllä. Mitäs sitten, voiko se ihan täysin uusia markkinoita myös avata? No ehdottomasti joo. Jos ajatellaan niin kuin Suomea jo markkinana, tämähän on kuitenkin aika pieni monille yrityksille ja ihan jos ajatellaan, että sä rupeat omassa tuotannossa hyödyntämään jonkun toisen yrityksen sivuvirtoja raaka-aineena, niin on jo nykyäänkin paljon esimerkkejä, missä niin kuin Suomi ei niin kuin riitä, tai Suomesta ei niin kuin riitä yrityksiä tuottamaan niin paljon sivuvirtoja, jotka sitten tyydyttää sun materiaalin tarpeet. Eli sitäkin kautta niin se saattaa niin kuin pakottaa tai mahdollistaa yritysten niin kuin, kansainvälistymisen ja tietysti omien tuotteiden ja palveluiden sitten jakeleminen rajojen ulkopuolelle, niin ilman muuta niin se kannattaa olla niin kuin jo heti alusta alkaen niin kuin fokuksessa. Ja sitä kautta sitten myöskin riskinhallinta paranee yrityksessä. Ehdottomasti kyllä. Eli sähän pystyt niin kuin laajentamaan, kun laajempi asiakaskunta ja laajempi markkina, niin tavallaan silloin sun riskitkin sitä kautta niin kuin pienenee. On sitten uusia toimialoja, jotka tavallaan tuo sulle sitten erinäköisissä suhdanteissa niin useita niin kuin jalkoja, millä seisoa tai sitten uusia niin kuin maantieteellisiä markkinoita. No sitten vanha sanontahan kuuluu, että sitä saat mitä mittaat. Niin miten yritykset sitten vois mitata ja arvioida sitä kiertotalouden liiketoimintamallien onnistumista ja sitä kautta myös vaikutuksia sinne omaan yritykseen? Kuten tuossa sanoin, niin loppujen lopuksihan tietysti tämä on liiketoimintaa, joka pitää näkyä niissä yrityksen tunnusluvuissa. Mutta se, että mitataan nimenomaan sitä kiertotalousliiketoiminnan, niin kun, varsinkin jos tuodaan uusia liiketoimintamalleja, niin se on niin kuin ensiarvoisen tärkeää. Jos mitataan tai ajatellaan niin kuin yrityksen oman toiminnan kehittämistä ja tehokkuuden lisäämistä, niin sieltähän tulee esimerkiksi materiaalitehokkuuden mittaaminen tai kierrätysasteen mittaaminen tai ihan jätteen määrän mittaaminen. Niin nämä on sellaisia hyviä mittareita, mitä voidaan niin kuin ottaa sitten käyttöön, tai sitten energiatehokkuuden lisääminen sitten lämmitysenergiassa tai sähköenergiassa no yleensä. Miten sitten asiakastyytyväisyyttä tai... Sitten kun mennään uusiin niin kuin palveluihin tai niihin tuotteisiin, mitä tuodaan sitten markkinoille, niin siellä ilman muuta niin asiakastyytyväisyys on yksi hyvä mittari, jos puhutaan, niin kuin, tai asiakasuskollisuus. Ja sitten ihan niin kuin brändiarvon mittaaminen. Et siihenkin on erilaisia mittaustapoja, millä pystytään katsomaan, että miten se brändiarvo kehittyy, kun tuodaan tämmöisiä uusia kiertotalouteen perustuvia liiketoimintamalleja sitten käytäntöön. Eli sitä dataa on ihan valtavasti saatavilla.
sehän on, sanotaan mitä tahansa mittaroidaan nykypäivänä, että dataa on, että täytyy vaan niin kuin miettiä, mitkä on ne olennaiset mittarit, mitkä nimenomaan kertoo Kyllä. minulle yrityksenä tai yrittäjänä, että miten tämä uusi liiketoimintamalli sitten lähtee toimimaan, että siinäkin kannattaa niin kuin käyttää myös mielikuvitusta siinä, että mikä on se paras mittarointi niin kuin minulle tässä tilanteessa. Mutta tärkeää on kuitenkin koko ajan niin kuin mittaroida, että ollaan oikeassa suunnassa. Et kun asetetaan joku tavoitetila, missä mä haluan olla, niin se on niin kuin tärkeää sitten tietysti palastella osatavoitteeksi ja sitten koko ajan mitata sitä kehittymistä tai etenemistä sillä polulla, että ollaan niin kuin oikeassa suunnassa ja oikeassa vauhdissa. Minkälainen olisi hyvä sitten mittaustaajuus, vaikka mietitään PK-yritystä, niin onko se kvartaaleittain tai kuukausittain tai puolivuosittain, minkälainen? No sekin hirveästi tietysti riippuu siitä yrityksen liiketoiminta-alueesta ja yleensäkin, että millä toimialalla hän niin kuin toimii. On aika niin kuin vaikea sanoa, että mikä olisi just semmoinen sopiva mittausväli, mutta sanotaan näin, että mieluummin liian usein kuin liian harvoin. Koska sitten se korjaustoimenpiteet on helpompi tehdä, jos heti huomataan, että nyt jostain syystä tämä ei toimi. Ja sehän myös liittyy vähän siihen pilotointiin, missä puhuttiin. Että tietysti se, että sehän on kuitenkin investointi, kun lähdetään jotain kehittämään ja pilotoimaan, niin on tärkeää tietää hyvin mahdollisimman nopeasti, että onko tämä niin oikea suunta tai toimiiko tämä liiketoimintamalli. Koska sittenhän se voidaan niin myös hyvin nopeasti sitten lopettaa ja kokeilla jotain muuta tai kehittää sitä jokin toiseen suuntaan, jos huomataan, että nyt tämä ei lähdekään menemään niin kuin on ajateltu. Mutta se ei riitä, että kerran vuodessa kun tilikirjat lyödään kiinni, niin ei valitettavasti toimiko tämä vai eikö tämä? Kyllä. No sitten mennään pikkasen haasteisiin, että mitä haasteita niin yritykset siellä mahdollisesti tulisi kohtaamaan sinne liiketoimintamallien siirtymisessä ja miten niitä voisi ehkäistä ja käsitellä siellä yrityksessä? Kyllähän yksi keskeinen haaste tietysti liittyy siihen, että miten sen yrityksen koko henkilökunta niin kun ymmärtää, mihin mennään. Eli se tavallaan osaaminen. Ja sitouttaminen nimenomaan. Koko henkilökunnan täytyy ymmärtää, että miksi tähän mennään ja mihin halutaan mennä ja myös sitten katsoa, että se osaaminen on sillä tasolla, että se yritys kykenee menemään sinne. Aika usein näkee myös semmoisiakin tapauksia, että lähdetään niin kuin juoksemaan ja varsinkin johto on niin kuin suuressa viisaudessaan päättänyt, että tämä on hyvä asia ja lähdetään kovasti menemään jonkin suuntaan ja huomataankin, että porukka ei tulekaan perässä. Ja se ei välttämättä ole sitä, etteikö ne tahtoisi, mutta ne ei välttämättä niin kuin ymmärrä, että miten. Ja miksi. Juuri näin. Sitten tietysti se, että jos ajatellaan ihan tämmöinen raakapuoli, niin raha. Se on investointi, jolle ei suoranaisesti jotain uusia laitteita tai muuta tarvitse ostaa. Mutta että aika, resurssit, niin nehän on iso pääoma, varsinkin PK-yrityksissä, että miten rahkeet riittää tavallaan sitten, että uusien liiketoimintamallien kehittämiseen voisi tarkoittaa myös, että avainresurssit esimerkiksi ei ole palvelemassa sen nykyistä liiketoimintaa, vaan ne otetaan sieltä syrjään kehittämään sitten tätä uutta liiketoimintaa. Ja näihin onneksi tänä päivänä on myös aika paljon erinäköisiä tukia saatavilla, erilaisia uusia rahoitusmalleja. Voi olla tämmöinen joukkorahoitus, voi olla erinäköiset vihreät lainat ynnä muuta, että erinäköisiä instrumentteja on paljon. Että sekin on yksi asia, mihin tietysti kannattaa jo aika alkuvaiheessa sitten lähteä miettimään, että miten minä rahoitan tämän muutoksen. Ja mulle tulee tuossa mieleen vasta, tuossa äsken puhuttiin vielä niistä asiakkaista ja niistä loppukäyttäjistä tai on se sitten yritysasiakas kuka vaan, että ollaanko, pieni riskihän on, että ollaanko liian aikaisin liikkeellä, että onko sille vielä kysyntää ja miten sitä kysyntää sitten voidaan tukea ja kehittää, että jos tuntuu, että aika ei olisikaan vielä ihan kypsä jollekin ihan uudelle toiminnalle. Ja tätä kautta taas se yhteiskehittäjyys esimerkiksi asiakkaiden kanssa tai pilotoinnissa. Ja avoimuus ja läpinäkyvyys. Kyllä. Joo. Ja saadaan asiakkaatkin ymmärtämään se tavallaan se uusi arvo, mitä siitä tulee
niin joko asiakkaalle itselleen tai sitten ympäristön näkökulmasta sekä että tai Kyllä. muuten nämä niin kuin Kyllä. myöskin perustellaan asiakkaalle, miksi joku uusi on parempi kuin fossiilinen vanhoja. Siis lähtökohtaisesti ja myös niin kuin kiertotalous ei tarkoita sitä, että esimerkiksi kustannukset nousee. Jos vaikka teet uutta tuotetta perustuen kierrätysmateriaaliin, niin ilman muutahan se, kun se liiketoiminta kehittyy, niin pitää pyrkiä myös tehokkaampaan niin kuin toimintaan ja tavallaan omien kustannuksien alenemiseen. Mutta että kyllä se valitettavasti tänä päivänä varmaan aika monessa tapauksessa on sitä, että kustannukset nousee. Niin myös se täytyy myös asiakkaidenkin kanssa käydä läpi myös se, että kuinka paljon he on niin kuin valmiit siitä maksamaan. Ja sitten se ristiriita, että varsinkin niin kuin PK-sektorilla hyvin usein se infra on vielä toistaiseksi vähän puutteellinen, eli yrittäjä joutuu niitä materiaaleja niin kuin ehkä etsimään, mikä maksaa myöskin niin kuin aikaa ja vaivaa. Kyllä. Ja sitten se, että hyvin usein saattaa olla sitten sekin tilanne, että asiakas ei halua maksaa sitä enempää, koska se on käytetty. Joo. Ja asiakas tykkää, että sen täytyy olla halvempi, vaikka sillä yrittäjällä on siihen palannut enemmän aikaa ja vaivaa. Ehkä ei niinkään rahaa, mutta niin kuin materiaalin hankkimisen kustannuksena, vaan se kustannus tulee sen vaivan ja ajankäytön kautta. Ja se voi olla, niin kuin, mutta mitä enemmän tähän mennään, niin sen suurempi tietysti on myöskin sitten myöskin ne volyymit kasvaa, että materiaalia on helpompi niin kuin löytää ja löydetään näitä niin kuin sitä koordinointia, kun puhuit siitä digitaalisuuden mukanaan tuomista hyödyistä, niin yksihän on nimenomaan se, että miten saadaan niin kuin se materiaali helposti löydettäväksi, niin kuin nyt yhtenä esimerkkinä mainitakseni. Ja ehkä sivuhuomautuksena myös se, että valitettavasti tiettyjen niin kuin raaka-aineiden, tämmöisen kuin neitseellisten raaka-aineiden hinnat on ehkä liian alhaalla, jos näin voisi sanoa lainausmerkeissä. Mutta varmasti niin kuin tämmöinen regulaatio ja myös niin kuin lainsäädäntö ja tämän tyyppiset asiat niin myös sit tulee edesauttamaan sitä, että pyritään tavallaan yrityksiä tämmöisen niin kuin keppiporkkana periaatteella myös sitten ohjaamaan sitten tämmöiseen suuntaan, että ne käyttäisi enemmän tämmöistä Niin, esimerkiksi vaikkapa se korjauttamisoikeusdirektiivi, hyvä esimerkki. Joka on nyt kehitteillä, niin kyllähän se niin kuin regulaationa hyvin pitkälle niin kuin myöskin sitten ohjaa siihen suuntaan, että tuotteista täytyy tehdä korjattavia. Kyllä. Mites sitten nuo kierrätysmateriaalit, puhut siitä neitseellisistä raaka-aineista, että ne on monesti halvempia, mutta miten sitten se kierrätysraaka-aineiden laatu on niin kuin muuten niin versus siihen neitseelliseen raaka-aineeseen? Tänä päivänä tietysti prosessit kehittyy. Tietysti on raaka-aineita ja raaka-aineita. Että jos puhutaan vaikka jostain metalleista, niin metallithan on hyvä esimerkki, että siellä pystytään kyllä kierrättämään ja se kierrätysmateriaali on yhtä puhdasta kuin ihan se neitseellinen raaka-aine. Mutta sitten on erilaiset muovit, missä on vielä haasteita. Tekstiilit on erityisen haastavia. Että kyllä siellä vielä on kehitettävää ihan teknologiaa mielessäkin, että miten saadaan sitten sitä puhtausastetta sitten kierrätysmateriaaleissa nostamaan. Mutta teknologia kehittyy koko ajan. Mutta tämäkin on myös siinä mielessä taas, jos mennään siihen suunnitteluvaiheen asioihin, eli eri yritykset voi myös edesauttaa sitä, että valitsee semmoisia materiaaleja alun pitäen siihen tuotteeseensa, joka on niin kuin helpommin kierrätettävissä. Eli käytännössä siellä on haasteita, mutta myöskin valtavasti potentiaalia ja uusia mahdollisuuksia uudelle liiketoiminnalle sitten lähteä kehittämään. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Ei vaan odota, että muut ratkaisee, vaan voi myös itse ratkaista. Kyllä. Nimenomaan, että jokaisen pitää ottaa se ensiaskel, eikä odottaa, että ensin naapuri tekee, niin kyllä mä sitten perässä. Kyllä. No mitäs neuvoja sä te antaa sitten yrityksille, jotka harkitsee sitten kiertotalouden liiketoimintamallien kehittämistä yrityksessä? Mitä olisi semmoiset ihan konkreettiset ensimmäiset stepit ja neuvot? Varmasti se on se ensin ymmärryksen lisääminen. Kyllä. Ja sitouttaminen. Ja sen jälkeen ihan niin kuin tiedon lisääminen. Ymmärrys sekä siitä mitä halutaan tehdä, mutta myöskin siitä, että mitä tällä hetkellä jo tehdään. Nimenomaan. Eli se sen tila-analyysi, kyllä, juuri näin. Ja siltä pohjalta sitten lähtee miettimään, että no mitkä olisi sitten ne uudet liiketoimintamahdollisuudet.
ja liiketoimintamallit, jotka sopii siihen mun toimintaan tai strategiaan ja sitten lähtee niin kuin Ja etsimään ja löytämään ne oikeat kumppanit. juuri näin. Ja sitten on se pilotointivaihe, jossa niin kuin nopeasti puhutaan on tämmöistä niin kuin nopeasta pilotoinnista, eli ei mennä sinne kammioon kovin pitkäksi aikaa miettimään niitä asioita, vaan hyvin nopealla vaikka aikataululla tuodaan niitä ratkaisuja sitten asiakkaiden käyttöön ja katsotaan sitten, että mitkä niistä ajatuksista lentää ja sitten ne, jotka ei lennä, niin mahdollisimman nopeasti sitten ajetaan alas ja tämän paukut sitten niihin pilotteihin, joissa sitten on positiivisia tuloksia. Missä vaiheessa sitten, kun yrityksessä lähdetään kehittämään näitä, niin näistä uskaltaisi sitten viestiä? Onko se sitten vasta, kun me on kehitetty viimeistä piirua myöten joku hieno uusi tuote, niin vai? Kyllä tämä tietysti myös vähän riippuu siitä toimialasta, missä yritys toimii, mutta noin ehkä tavallaan niin kuin siihen avoimuuteen, mitä tuotiin tuossa aikaisemminkin esille, niin mun mielestä kyllä liittyy myös tähän, että yritys avoimesti viestii, että tämä on meidän uusi suunta ja tänne me mennään. Ja täällä on meidän visio, että Juuri täällä näin. me haluttaisiin olla. Juuri näin, koska se myös omalta osaltaan sitten niin kuin, tuo tavallaan uusia tämmöisiä sidoskumppaneita ehkä esillekin, että kun sä avoimesti kerrot, että me mennään tohon, niin kyllä sitten semmoiset yritykset, jotka näkee, joilla voisi olla niin kuin jotain annettavaa tähän matkaan, niin myös sitten varmaan ovat mieluummin sitten tarjoamassa omia palveluitaan tai yhteistyötään sitten näiden yritysten avuksi. Niin, että meillä on tämä sama visio tai haave täällä, että Kyllä. Että mekin haluttaisiin olla Juuri näin. hiilineutraali tai käyttää jonkun X määrää kierrätysraaka-aineita tai muuta. Ja sitten semmoinen tavoitteen asettaminen niin kuin hyvin aikaisessa vaiheessa. Se tavoitehan voi sitten muuttua, kun mennään eteenpäin, mutta että se on myös niin kuin henkilökunnalle semmoinen niin kuin tavallaan niin kuin selkeä merkki. Ei vaan kehitetä jotain tässä, että siitä tulee jotain, vaan että tohon on se, mihin me pyritään. Ja pyritään ja miten sinne päästään. Nimenomaan, ja miten minä voin siihen omalla toiminnallani vaikuttaa, että me siellä joku päivä ollaan siellä tavoitteessa. Kyllä. Ja se on myös sitten, jos ajatellaan niin kuin ihan uusien työntekijöiden saatavuuden näkövinkkelistä, että monilla toimialoilla tällä hetkellä on työvoimapula ja semmoinen niin kuin kilpailu parhaista talenteista on meneillään monella toimialalla. Ja kyllä niin kuin nykynuoriso tai tulevat päättäjät ja jotka tulevat työmarkkinoille, niin kyllä heille on merkitystä, minkälaista työyhteisöä ja minkälaisia yrityksiä ne menee töihin. Kyllä. Ja varmaan just ne arvot ja arvolupaus on tosi tärkeä siellä. Silloin yhä isompi merkitys siinä, että saadaan niin kuin oikeat henkilöt sitten yritykseen mukaan.